tuossa on tehnyt ruokaa, sillä on tästä lautanen, mutta se ei vielä laittanut siihen mitään. Sillä on se oma lautanen, se syö. Sillä on nyt haarukkaa veitsi itseasiassa. Joo. Tulee. Ja mikä on sen hyvin kriittinen hetki on? Opettaa syömisen, eiks vaan? Miten se koe meni? Mitä väliä silloin? Millä? Sen, kun sä tiedät, että niinku tämmöisessä tilanteessa... Siis nää on tosi, niinku, tosi arkisia tilanteita siinä mielessä, että jos joku ikään kuin menee niinku aika pitkälle, en tiedä mennä aika pitkälle, niin ainoa tapa ikään kuin vähän... Ei nyt loukata. Joo, mutta sitä ennen, mä en muista, kun... Ihan hyvän sä nyt puhut. Niin, ihan hyvän sä nyt puhut, joo, mutta ymmärrät sä... Jotain. Sitten Henri Ekström tulee. Thank you.